Moi kaikille. Mä oon Mikko Tamminen ja oon kasvattanut puolisoni kanssa kaksi poikaa aikuiseksi ja melkein aikuiseksi. Hyvin lopputuloksin yllättäen varmaan molemmille, koska ei olla koskaan ajateltu sitä niin tekniseksi tai suunnitelmalliseksi prosessiksi, että kasvatus on tehty rakkaudella ja välittämisellä. Ja ehkä sen verran sitä on itse ajatellut, että mihin sitä niin kuin itse voi kasvattajana niin kuin kyetä, että en kannata millään tavalla minkäännäköistä pakottamista tai en usko semmoisen tuottavan hyviä lopputuloksia, vaan etenkin niin kuin kasvattajana sitä käyttää valtaansa sillä, että mitä asioita mahdollistaa niillä resursseilla, mitä itsellä on käytettävissä ja toisaalta ne valinnat, että mitä niin kuin ovia avaa lapsillensa, että esimerkiksi harrastuksia tai muuta. Tietysti yhteiskunnallisesti sitten isommassa mittakaavassa niin tehdään ihan samoja valintoja, että mitä me halutaan edistää, millaisia arvoja, millaista ihmisyyttä me halutaan niin kuin tukea tai kasvattaa kansalaisista. Ja ehkä semmoinen, mitä muistaakseni ei tässä muualla tullut ilmi, niin tietysti se näkökulma aina, että mikä on se oikea kasvatus, on hieman vaihteleva tai kävi se monellakin tavalla ilmi, mutta siihenhän sitten törmätään siis isossa mittakaavassa siinä vaiheessa, kun meidän omien arvojen mukainen länsimainen vaikka kasvatus ei satukaan ihan yksin sitten jonkun toisen kulttuuripiirin parhaan mahdollisen kasvatuksen kanssa. Ja ehkä sen takia olen itse miettinyt, että se oli aika hieno homma sitten, kun Ahtisaari opettajana oli neuvottelemassa rauhaa ehkä erilaisista kasvatuskäsityksistä tulevien ihmisten kanssa.